tulosten valossa tietysti pienimuotoinen pettymys, että yksi pinna ei ihan se mitä lähdettiin hakemaan, mutta pelillisesti nousujohteesta on niinku ollut oma peli, että jatketaan vaan sitä omaa homman tekemistä, niin alkaa tuloistakin tulla sitä mukaan. No kyllähän se tietysti pikkusen vaikuttaa, että oli kahdessa pelissä pitkät matkat ees taas ja sitten yksi kotipeli, mutta ei olla niin alkuvaiheessa kautta, että ei vielä niin paljon vaikuttanut, mitä voisi olettaa. Kyllähän se totta kai maistuu, että itselle eka ykkösen kausi ja eka maali kanssa ykkösessä, niin kyllähän se hyvältä tuntuu. En osaa yhtään sanoa, että ei ole mitään, mutta eiköhän se yli 10 kilossa kevyestä mene yli pellin kohta. Puolustetaan hyvin ja sitten kun saadaan pallo, niin maltetaan pitää hetken aikaa ja avoimessa pelissä ja vastahyökkäyksissä niin vielä enemmän huolellisuutta, että saadaan pistetty pallo pussiin, niin sillä tulee kauan ekat 3 minuuttia.